Morjesta. Tässä Mr. Ilves 1 ja nyt kerrotaan se, että tuossa juttelin kaverika Facebookissa ja hän sanoi, että hän on vastaan koulukiusaamista, jossa hän on aivan oikeassa, jota ei saa nimenomaan ikinä tehdä pienemmilleen, koska se on, no, miten se nyt sanoo, tyhmää ja vittumaista pieniä kohtaan. Isommille tulee, joka ei kadu sitä yhtään, ovat vähän sekaisin päästään. En siis sano ihan niinku pilkkaamalla, mutta siis Adriana sanoi ihan niinku ihan oikein, että ei saa kiusata. Niinku sitä yksi jossain Facebookissa sanotaan joskus mun kaverissa, että sitä kiusattiin taas ja mun pitää sitten sanoa, että kysyä mikä on, niin sitten mäkin on sitä vastaan, että muakin on koulukiusattu, kun mä oon ala-asteella ykkösellä. Joo, mä oon kertonut siitä monille, mutta nyt rupeaa siitä storia vetämään, mutta siitä on joku edellinen video, kun noin yksi kotona niin kuin nytkin. Esimerkiksi kiusaajille tiedoksi, lopettakaa se vitun pienten kiusaaminen ja eläkää elämänne loppuun. Normaalina ihmisenä, ette rupea, että joo, mä haluan kiusata koko loppuelämäni kaikki pienempiä, jotka tulee vastaan. Esimerkiksi semmoset joku vitun, siis joku neljäsluokkalaiset, vitosluokkalaiset, niin tietenkin isompi on 8 tai 7 luokalla tai ihan sama millä, 8 tai 9 luokalla, ihan sama, ei saa kiusata. Vaikka olisi kuinka erilainen, esimerkiksi jos olisi kuinka erilainen ihminen kyseessä, niin mitä järkeä siinä on kiusata, missä vaan anna olla. Ihminen on, esimerkiksi jos johonkin kouluun tulisi, sanoisin oli kiusaajalle, että jos sun kouluun tulisi saatana joku eri maalainen, niin meikö sitä pilkkaa ihan heti tosta noita, sä oot ihan niinku erinäköinen ja sä et saa syödä sianlihaa, että onko se ihan pellee? Siis ihan oikeesti, mua ottaa hermoa. Nyt kun tämmönen asia vituttaa. Että vittu. Niinku tässä tulee jotenkin oikeesti vähän särkyä oikeesti kun katsoo niitä. Kun menee itekin koulusta, pääsee justiin koulun pihassa tai vähän kauempana ja toisen reppua isomman. Jatkaa. Juu, tossa piti vastata adrenaliinisesti, mutta kuitenkin ärsyttää, kun miksi te lopeta sitä? Antakaa ihmisten olla semmonen mikä haluaa, ja jos te niinku näette kiusaamissa jotain erityistä ja hienoa, niin miksi te... Se on teidän asia, en minä siihen rupea puuttumaan, että minä puolustan pienempiä, että minä olen sellainen ihminen. Esimerkiksi vaikka, jos mä kävelin koulustakin tänään, niin mä oon niinku tän YouTubettamisen takia, vaikka mä oon luokalla, niin vaikka joku luuleekin, että no niin, no näin. Tosi ärsyttävää olla semmonen, että pilkataan tän YouTubettamisen takia. Ja kommentit tänne, vaikka niitä ei hirveästi oo, että tämmönen paska. Niinku esimerkiksi saatana, niinku esimerkiksi joku kaveri vähän aikaa sitten kirjoitti, että paskaa. Että niinku oot paska vlogi, näin mikä on vlogittaja, tai ihan sama tekee näitä vlogeja, niin mä sanon, no ehkä, mutta otan tuo kohteliaisuutena, koska minä en välitä siitä, että sanooko minulle joku pahasti. Koska minä en ole semmonen, että menettää hermonsa, koska minä olin ennen sellainen, että minä menetin helposti hermoni. Että nyt minä olen muuttunut ihminen ja minä haluan, että kaikki maailma pysyy ennallaan. Ja kiusaajille saatana, jos tulkaa sitten vaikka tänne näin, minun luo, jos näette minut kadulla, ja sanokaa ihan suoraan mitä mieltä olette, jos näette tämän minun Facebook-sivulla, niin Mr. Ilves 1, niin menkää sinne katsomaan, vähän linkkaataan sinne, menkää katsomaan tää sinne, moikka. Ja lopettakaa se pienten kiusaaminen, tai mä tulen sitten sanon tää suoraan, se on moro.